Tunnu vittu siellä. Voin auttaa. Ei toi oo paha. Onks kuvainen sit? Onkin kännispäin. Paikkaa. Joo vittu. Ei sulla liian vaat. Tuo. Mä oot. Tuo vittu. Oota. Vittu kun... Tartutaan ehkä molemmin käsiin. Mikä toi? Vittu kun mä ois vesi, että oiku molemmin tähän. No. Vittu paikallinen ammistaa toi. Kootte. Pistä kännykkä taskuun ja rööki huuleen ja molemmat jää vapaaksi. Okei. Sekä juusti jos saadaan. No vittu ihan sama mitä otan kiinni. Joo, kato vittu kun nousi tästä vittu kaiteelle. Sulla on perse tossa. Mä oon tässä vaan. Ei nyt tule tää ämmiäkin. Tunni vittuja. Se on aivan vittu! Tunni vittu. En oo Panke. saanut. En oo maskus. No et varma. Etti kappea varmaan. Se on kanssa on. Ei mut tunne. Nyt mä kalaan pillu. Pillu. Kato nyt. Tjenare! Håller ni på och spyr? Va? Nej, sluta nu. Jag heter Rycke. Ja, men jag heter Tanja. Men kan du sluta med det där? Hej. Vi ska Hej. gå och äta frukost. Moikka. Hej, Tanja. Moikka Jykke. Vad sa du? Jykke. Jycke, hej. Hej då. Ja, du har inga spyt Jag på heter handen. Rycke. Ja. Inga spyt på handen. Jag kommer i Finland. Hej. Good. Vare. Tanja. Håller du på och spyr? No, på vittu. Vi ska gå och äta frukost. Ska ni med? Hei, missä täällä on joku ruokapaikka? Minne puhut ruotsia? Ruoka. Tuolla tänne. Minne puhut ruotsia? Oikeesti. Så. Du vet, No. mat. Ei, food. Ita. Food. Food. Breakfast. Kom. Come. No niin, tulkaankin. Ja. Inte grädde. Mennään nyt syömään vittu, kun... No. Eikö... Kato, tää jätkä on sukatelas. Vaikka tässä on aika ymmärrä, niin toi on kuitenkin sukatelas. Så. Kan ni bara ta och sluta med det och prata svenska istället? Puhut ruotsia? Some guys stole Puhut ruotsi. Puhut ruotsia? Some guys. Jag heter Rycke. If you want some food. Jag är maailman asiallisia jätkä. Puhut ruotsia? There you go. There you go. Oi! Kunnon vittu. Puhut ruotsia? Puhu ruotsi. Puhut ruotsia? So. Finish. Kato, mulla on vieläkin tämä. Talar du svenska? Joo. Ei me oikein, me ollaan ihan känne. Minun puhut ruotsia? Me ollaan ihan vittu känne. There you got some food. Some breakfast. Food. Some food. Hey, have got some food. No. Gotte. Japp. No niin, mitä? Fittigt fint. Vad gör du då? Is this your girlfriend? Why? Nej. My girlfriend, she works. Nej, inte jag heller. Ja, okej. Kan du sluta hålla på och filma med dig? En mä mitään kuvaa. Idiot. En mä kuvaa, kun mä meinasin ottaa kuvaa. Minun puhut ruotsia? Puhun ruotsi. Ei tuu sen nätin perseen kaltainen selli. Tillfället ska jag käka lite frukost på Skellefteå. Pa. Tanja. Ja. Vad tänker du beställa? I havet. Varmaan. Ein bro. Vad gör du på What the arken? fuck? Ja, vad tänker du göra sen då? Skåla. Okej. Jag är på väg. Ja, skåla. Ja.
Nej, Kan auta vähän, kun en mä osaa oikeesti ruotsia puhua sanaa. Lite grann. Du speak English. Talar du Okej. engelska? Okej, men då får vi höra. Talar du engelska? Hej. No. Kind of. Vi speak Marcus! shit English. Jag är Jycke. Aha. Åh, Jag heter täällä. Lauri. Oj. Morjens, Lauri. Oj. Oj. Jag är Jycke. Så finska. Hej då. Också va? Moro. Va? Moro. Jag är Jycke. Mm. Hur är du? Jag dricker öl. Hur är du? Tanja. Du speak English. Tanja. No, I speak Finnish. Pretty name. No, I speak Finnish. Menar han på ett råse? No, älä nyt ei. Shit English. Marcus, ska du ha frukost? Ska du? Wait. Frukost och aamulla. Wait a minute, please. No, Because Nej, han är slut med den där nu. come on. Ska du